Oma tupa, oma lupa. Suomalaiset ovat pientalokansaa. Erityisesti sitä ovat yli 65-vuotiaat suomalaiset, joista valtaosa asuu pientaloissa. Rivitalot ja varsinkin omakotitalot ovat usein 2 tai useampikerroksisia ja sisältävät portaikkoja. Juuri portaissa piilee haaste, kun toimintakyky alkaa iän myötä heiketä. Mutta toimivia ratkaisuja on löydettävissä. Näin todettiin myös Polvijärvellä, jossa on Lyyli ja Unto Pajarisen koti, luonnon kauniilla paikalla Höytiäisen rannalla. 75-vuotiaalle Lyylille portaissa liikkuminen muuttui vähitellen hankalaksi. Horjahtaminen ja pään lyöminen kirjahylyn reunaan lisäsi turvattomuutta ja ratkaisua asuinkerrosten välillä liikkumiseen alettiin miettiä toden teolla. Oman kodin turvallisuuteen haluttiin myös satsata, sillä koti luonnon kauniilla rannalla on molemmille tärkeä ja siellä halutaan yhdessä asua mahdollisimman kauan. Usein vaaralliset portaat ja pelko kaatumisesta on ikäihmisillä ensimmäinen syy hakeutua palveluasuntoon. Vaarallisia tilanteita ei haluttu enää lisää, joten Lyyli ja Unto päätyivät hankkimaan kodin sisäportaaseen asennettavan tuolihissin. Tuolihissi asennetaan aina tuotteen omaan kiskoon, joka kiinnitetään tolpilla porrasaskelmiin. Sitä ei koskaan asenneta olemassa olevaan kaiteeseen. Porrasaskelmiin kiinnitettävä kisko asennetaan siten, että tuolihissi kulkee mahdollisimman matalalla lähellä askelmia. Tuolihissiratkaisuun päädyttiin, kun kiertävä pysäkki hankkeen kautta oli tehty ensin talon esteettömyyskartoitus. Sen jälkeen kotiin kutsuttiin hissejä myyvän yrityksen asiantuntija, joka arvioi muun muassa portaiden rakennekestävyyden. Tuoliin siirtyminen ja sillä liikkuminen on onnistuttava käyttäjälle helposti. Lisäksi rappujen on pysyttävä turvallisina myös kävellen rappuja liikkuvalle. Esimerkiksi käsijohteeseen pitää ylettyä tuolihissin kiskosta huolimatta. Asiantuntijan avulla mitataan tuolihissin tarvitsemat tilat mahdollisiin käännöksiin sekä parkkeeraustila ylhäällä ja alhaalla. Pajaristen portaikkoon tuolihissin asentaminen onnistui muutamassa tunnissa, koska muutostöitä ei portaikkoon tarvittu. Unto oli ennakkoon nikkaroinut ylätasannetta hieman avarammaksi, jotta porrasaskelman ja kattorakenteen välinen vapaa korkeus olisi riittävä. Myös kaidetta oli hieman siirretty, jotta tuolihississä istuessa jaloille jää enemmän tilaa, ja kaiteesta on helpompi ottaa tukea käytettäessä portaita kävellen kiskon asentamisen jälkeen. Tuolihissillä kulku tapahtuu istuen sivuttain menosuuntaan päin, niin suorissa kuin kierreportaissakin. Saatavana on myös erilaisia lavahissejä, jotka ovat käteviä pyörätuolilla liikkuville. Myös ulkorappuihin on saatavissa erilaisia hissiratkaisuja. Tuolihissin etuna on keveys ja akkukäyttöisyys, eli toimintavarmuus säilyy sähkökatkoksenkin aikana. Tuolihissi on yhteydessä verkkovirtaan ja lataa akkua aina ylä- ja alatasanteella. Tuolihississä on kääntyvä ja kokoon taitettava istuin. Myös jalka- ja käsituet taittuvat ylös, joten kulkutila jää kapeisiinkin kotiportaikkoihin. Tuolihissin voi kutsua tasanteelle langattomalla kaukosäätimellä. Ja kun on rauhassa asettunut istumaan, voi käynnistää siirtymisen käsinojassa olevalla napilla. Vaihtoehtoisesti myös avustaja voi ohjata tuolihissiä langattomalla kaukosäätimellä. Lyyli pääsi turvallisen hissikyydin makuun heti uuden hissin ensimmäisellä koeajolla. Liikkeelle lähtö ja pysähtyminen tapahtuvat rauhallisesti ja hissin käytöstä kuuluu vain vaimea ääni. Hissin käyttö on suunniteltu helpoksi ja turvalliseksi kaikissa tilanteissa. Hississä on esimerkiksi turvareunat, jotka pysäyttävät sen, mikäli se törmää esteeseen. Pajaristen kodin tärkeää uutta apuria juhlistettiin yhteisellä lounaalla, jonka jälkeen asentaja antoi perusteellisen käyttöopastuksen. Käyttöopastus sisältyy aina toimitukseen ja se tapahtuu, kun laite on asennettu, testattu ja valmiina käyttöön.
Kaikkien taloudessa asuvien tulee tuntea laite ja sen käyttöominaisuudet, ja siksi kaikkien on syytä olla mukana käyttöopastuksessa. Hissitoimittaja tarjoaa luonnollisesti myös huoltoa, jolla laitteen käyttövarmuus ja turvallisuus tarkistetaan säännöllisin välein. Ikääntymisen myötä tarvittaviin kodin muutostöihin lähdetään yleensä aina liian myöhään. Harmittavan usein vasta silloin, kun on jo sattunut tapaturma tai liikkuminen omassa kotona on jo ehtinyt muuttua pelottavaksi. Jopa niin, että ahdistavat tilanteet joudutaan kohtaamaan monta kertaa päivässä. Tutussa kodissa asuminen on kuitenkin monelle parhain ratkaisu ja tulee myös yhteiskunnan kannalta edullisimmaksi. Kun perusasiat pistetään jo ennakoiden kotona kuntoon, ihminen pysyy aktiivisena, omatoimisena ja virkeänä. Jo pienillä muutostöillä saadaan aikaan ihmeitä, joten tarvittaviin muutostöihin kannattaa pyytää asiantuntijaa mukaan, jotta tarvittavia esteettömyysratkaisuja voidaan tehdä pikkuhiljaa ja edullisemmin. Esteettömyysratkaisut voidaan nivoa myös osaksi kodin muuta ylläpitoremonttia. Tässä tapauksessa pajariset yllättyivät, että näin suuresti arkea helpottava muutos pystyttiin tekemään niin nopeasti ja myös kohtuullisen edullisesti.